Olen Tuukko Kotti, 33 vuotta ja pelaan koripalloa Suomen miesten maajoukkueessa ja lisäksi Korisliigaa seurannani Loimaan Paisos. Koripallopelaajan arki on aika kiireistä tällä tasolla, että meillä on pari treenit päivässä aina ja siihen pitää yrittää sopeuttaa välein sitten kaikki vapaa-ajan vietto ja tarpeellinen lepo myös, että mennään aika tiukalla tahdilla ja kaudella on paljon matkustamista ja otteluruuhkaa hirveästi, että kyllä se rankkaa puuhaa. Hyvä uni on erittäin tärkeää, että varsinkin näin vanhemmiten sanon oppinut ymmärtämään, että tällä tahdilla kun me harjoitellaan ja reissataan, niin jos nukkuu yhden yön huonosti, niin se huomaa kyllä heti seuraavana päivänä tekemisessä, että se on aika oleellista. Päiväunia tulee ihan päivittäin nukuttua, että yritän semmoisen tunnin sovittaa sinne aina iltapäivälle johonkin väliin. Kolhuja tulee ja kroppaa kovilla välillä, niin kyllä sen tuntee kehossaan sitten nukumaan mennessä, että aina on omat vaikeutensa sen suhteen ja sitten totta kai kun reissatessa joutuu erilaisilla sängyillä nukkumaan myös, niin se tuo omat haasteensa, että jos on liian pehmeä tai liian kovat sängyt, niin kyllä se sen aina tuntee nahoissa. Erilaisiin vuoteisiin kyllä on törmännyt tässä uran varrella. Niitä on ollut ihan laidasta laitaan, että löytyy tosi lyhkäisiä ja sitten löytyy kaikennäköisiä virityksiä, että niitä sänkyjä on jatkettu jollakin styroksipokseilla siellä sängyn päässä. Myös viime vuoden EM-kisoissa törmättiin tämmöiseen hauskaan juttuun, että päästiin huoneeseen, niin huomattiin, että sänkyjä oli jatkettu semmoisella styroksilaatikoilla kaikkia pitkiä. Totta kai siellä oli monta joukkuetta ja paljon mun pituisia ja pitempiäkin kavereita, niin ja oli tehty semmoiset spesiaalivirityksiä sinne, että tosiaan semmoinen 1,5 metriä styroksia laitettu sinne sängyn päähän ja sillä lailla saatu lisää mittaa pelille. Näitä on nähnyt, että kyllä ne eka juttu aina, mitä testataan pelireissulla, on ne hypätään sen sängylle, että osaa katsoa vain, että millaiset unet on tulossa tänä iltana. Eli täällä kisakalliossa meillä on annettu aika erinomaiset puitteet näiden sänkyjen suhteen nyt, että ei olla missään muualla törmätty vastaavaan aikaisemmin, että meillä on teetetty ihan meitä varten ilmeisesti tai ainakin kaikkia pitkiä pelaajia varten spesiaalipituiset sängyt tänne, että nyt on kerrankin ollut helppo tulla ja kaatua tuohon sängylle, kun ei jalat roiku tuolta sängyn päädystä ylitteen, että tosi hyvää toimintaa heiltä ja saatu tämmöinen yhteistyö, niin iso hatun nosto heille. Tämmöiset sängyt olisi myös hieno saada itselle kotiin, että oma sänky on tällä hetkellä vielä 2-metrinen, mikä on hieman ehkä mulle lyhyt, että toiveessa on lähiaikoina saada tarpeeksi pitkä sänky mullekin kotiin.